Tervehdys vaan kaikille jälleen ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tämän Mazdan parissa. Ja tässä tosiaan nämä teknilliset hommat alkaa olemaan pikkuhiljaa loppusuoralla. Niitä on vähäsen vielä jäljellä, mutta tosiaan tässä vaiheessa nyt tänään mä ajattelin täältä irrotella vähän näitä muoviosia maalauksen eeltä. Niin tämän maskin voisi irrottaa, puskurin vilkut täältä ja sitten nämä parkkien kopat irrottaa. Sitten täällä on vielä rapasuojat on kiinni, ne voisi irrottaa ja sitten nämä sivulistat, samoin tuo vilkku tosta ja kaikki semmonen, mikä on täällä maalauksen tiellä. Täällä oli spoilerit, nekin saisi irrottaa. Ja sitten vielä katsellaan, jos jotakin löytyy. Näistä takavaloista en tiedä vielä, että rupeanko näitä irrottamaan vai aionko ne sitten vaan teipata. Mutta eiköhän aloiteta nyt tota hommi. Okei, eli tämä auto todellakin muutti nyt ulkonäköänsä aivan täydellisesti. Ja tosiaan mä otin täältä puskurin pois. Sitten täältä nämä parkkilyhdyt ja tota lista tästä ja maski sai myös lähteä. Sitäkään ei enää tarvittu. Kaikki ne menee nyt sitten seuraavaksi hiontaa ja ne maalataan sitten. Sitten täältä mä otin tämän vilkun ja sitten tota listat lähti kans kaikki molemmilta puolilta. Sitten täältä ylhäältä mä otin vielä tämän kattoluukun tuuliohjaimen, sekin oli vaan parilla ruuvilla kiinni. Ja sitten täältä tuli pikkusen tietysti ongelmia, eli kun yritin tätä spoileria ottaa pois, niin nämä oli täältä niin ruostunut tota nää ruuvien kannat, että ne pitää luultavasti porata ne ruuvit sieltä sitten hajalle, että saa spoilerin irti. Mitä nyt muuta vielä oli siellä, niin merkit täältä takaluukusta pitäisi ottaa. Sitten tota takalyhdyt, ne mä ajattelin ottaa kans pois ja sitten tämä muovi tästä pois maalauksen eestä. Sitten on vielä tämä spoileri ja sen jälkeen ei sitten taida olla mut tämmönen bensaluukku vielä tässä, sen kanssa mä otan irti. Ja oven kohva, siitä en ole vielä varma, vedänkö vaan tarkasti teipin tähän vai otanko ihan pois tämänkin. Ja takalasit, ne kans luultavasti otan ihan pois, koska tässä on avattavat takalasit, niin ne on vaan saranoilla kiinni ja saranat sitten ruuveilla. Sitten vielä peilit, ne olis kans yhdet, mitkä pitäisi ottaa irti. Ja muuta. Täältä ei nyt taidakaan heti sitten löytyä. Etuvaloja mä en rupea irrottamaan, koska ne on todella, todella helppo tosta sitten teipata. Mutta tosiaan täällä on sitten nämä irrotetut osat. Tässä on tämä kattoluukun tuuliohjain. Ja sitten täällä on nämä kaikki listat. Ja tosiaan tästä listastahan tämä yksi lista oli poikki, niin se pitää sitten vielä korjailla myöhemmin. Sitten täällä on maski irrallaan ja parkkilyhdyt ja rekisterikilventeline. Sitten on täällä tota nämä listat tohon valojen alapuolelle ja sitten vilkkujen linssit vielä. Mutta tosiaan nyt mä varmaan alan noita muita osia tosta irrottelemaan ja yritän tota takaspoileria ottaa pois. Se oli aika vaikean näköisesti, kun oli niin pahasti ruostunut. Eli tosiaan mä oon nyt saanut tämän etupään purettua kokonaan. Ja nyt mä sitten purin täältä vielä tämän takapäänkin kokonaan. Ja täällä tosiaan mä irrotin tämän spoilerin. Tää kyllä aiheutti aika paljon harmia. Tää ei meinannut oikein suostua millään lähtemään. Ne ruuvit oli niin ruostunut kiinni. Mutta niille kun antoi vähän porakonetta ja vinkua niille ruuvin päälle ja hajotti ne, niin ne lähti. Ja tosiaan yllätti pikkasen, että nämä on tosiaan tää spoilerin ruuvit pistetty suoraan tähän runkoon kiinni siellä ja se on vastapalaa. Anteeksi, tähän takaluukkuun suoraan kiinni. Ja sitten tää yksi kohta oli täältä pikkasen ruostunut, se ei siitä läpi mene, mutta sillekin varmaan pitää tehdä pieni käsittely. Toisella puolella oli kans täällä ihan sama homma, mutta ei ollut vaan niin ruosteen. Sitten täältä lähti myös merkit ja takavalot ja tosta se muovilista lähti kaikki pois. Ja sitten täältä vielä tää ylin spoileri, se oli kumminkin aika hyvin säilynyt ne ruuvit siellä, niin se lähti helposti irti. Ja sitten mä tein tälle vielä tällaisen yhden ekstra homman, joka on ollut jo jonkun aikaa tekemättä. Niin
nyt ei enää takakontti tuu niskaan. Eli tosiaan mä vaihoin tänne nämä uudet kaasuiskarit, niin nyt pysyy luukku siellä korkeuksissa, eikä tuu enää niskaan, kun näitä tässä tekee. Ja tosiaan täällä oli sitten tämä takapäällista. Takavalot on täällä kontissa säilössä ja sitten nämä spoilerit on vielä täällä. Täällä on tämä kattospoileri. Täällä säilyy nämä kiinnikkeet ihan ehjänä ja täältä alemmasta spoilerista niin tämä yksi kiinnike hajosi, että tuohon pitää joku prikkasysteemi tai joku kehitellä, millä sen saa sieltäkin pysymään. Toki tää tulee sitten vielä liimallakin erikseen, että pitäisi pysyä sitten vielä senkin jälkeen, kun tämä uudelleen asennetaan tonne. Mutta tosiaan, tämmöstä hommaa nyt on tehty tällä kertaa. Kaikki muoviosat on saatu irrotettua. Ja tämänkin irrotin tästä vielä, meinas jäädä kertomatta, mutta sen tosiaan irrotin siitä. Ja tosiaan nyt on kaikki muoviosat irrotettu ja sen saisi nyt sitten vetää tänne yli. Se on siinä tehty. Ja jälleen yksi homma tehtynä. Ja sitten seuraavalla kertaa taas jatketaan jonkun näistä lukemattoman homman parissa. Mutta se olisi sitten ensi viikolle ja siihen asti moi moi. Pistosaha.